Moi kaikki ja tervetuloa mun kanavalle. Tällä videolla mä näytän 4 päivän ruokavalion, mitä mä syön. Ja tässä videossa nyt ei ole tarkoitus niinkään hirveästi inspiroida semmoiseen superterveelliseen ja tosi tarkkaan ruokavalioon, vaan tässä on nyt 4 päivää tosi rentoa syömistä, tosi semmoista kultaista keskitietoa, terveysjuttuja, mutta on myös herkuttelua. Ja mä halusin oikeastaan tällä videolla näyttää sen, että voi voida myös hyvin sillä, että vaikka ei aina söiskään ihan 100-prosenttisen hyvin. Mutta sitten näiden ruokapäiväkirjojen jälkeen on tulossa vielä sitten erilainen ruokapäiväkirja, missä näytetään päivän ruuat, missä mä oon oikein tarkkaan miettinyt, että mitä ihanaa, hyvää, terveellistä ruokaa mä syön. Mutta tää on nyt tarkoitus olla tämmönen tosi niin kuin rento, hyvällä fiiliksellä, myös tosi avoimesti, ja mä myös kerron tässä näinä päivinä, mulla oli esimerkiksi niin kuin PMS-oireet alkamassa siinä, niin huomaa kyllä semmoista pientä turhautumista ja ärsyyntymistä ja vähän semmoista tunnesyömistäkin, mutta mä halusin tuoda tällaisen esiin, että hei, me ollaan kaikki ihmisiä, se on ihan normaalia, että väliin niitä tulee, ja ei kannata koskaan potea huonoa omaa tuntoa siitä, että aina voi sitten mennä takas ruotuun ja sitten taas nauttia kaikesta terveellisestä. Joten toivottavasti te inspiroidutte ja tykkäätte tästä. Ja sitten tosiaan seuraavaksi semmonen ihana, tosi värikäs, terveellinen, kaikkein kivaa ruokapäiväkirja. Mut nyt, tervetuloa, lähdetään kattoo, mitä mä syön. Ja muista painaa peukkuun, jos tykkäät näistä videoista. Ja mä oon superkiitollinen, jos laitat kanavan tilauksia ja vinkkaat sun kaverille myös, ketä voisi olla kiinnostunut hyvinvoinnista ja äitiysjutuista. Niin on tosi tosi kiitollinen, jos vinkkaat sun kavereille. Ja saadaan uusia seuraajia mukaan. Yes! Ja mennään! Mitäs Lionel kello on? Äiti heräsi 5 ja mihin aikaan Lionel heräsi? 6:15. Äiti vähän odotti, että sä olisit nukkunut 7, tai äitillä olisi ollut 2 tuntia omaa aikaa. Mutta heräsitkin vähän aikaisemmin. Mitäs mitä? Nyt me otetaan pienet maitotilkat ja saatetaan katsoa vähän Pipsa-possua. Onks äiti rakas? Kutsi. Käytin tänään tällaista foodinin kvinoa. 2 desiä. Molemmille syödään, niin on ne kaa kummatkin. Ja tota heitän tuonne sekaan. Niin, panskut vielä, pansku puoliksi vielä ja nyt mennään syömään, tuolla on joku jo valmiin. Malttamaton. Jone söi sen verran huonosti aamupuuroa, että me otettiin tämmönen lisäaamupala. Hapankaali, kananmuna, vähän juustopalasia, riisikakkuun ja kurkkuu. Ja mä näpsin siitä muutamia. Väsyttää mun pientä oravaa. Ja siksi napostelen. Tää on tyhmää. Tästä mun pitää oppia eroa. Mutta riisikakkuja. Ne on tällaisia. Mä oon niin kiltti, kyllä mä rakastan näitä.
chiafröharsat. Chiasiemenemerisuja. Niin hyviä. Näitä ja voita laitan vielä päälle. Nyt soin yhden jo ja ajattelin vielä tehdä kaksi. Nyt pitäisi lähteä salille. Mä oon tosiaan herännyt siinä viiden aikaa ja kello on nyt 9:30 ja Lionel heräs varttiin vaan 6. Niin mulla on tän jälkeen semmonen, tän aamun jälkeen semmonen olo, kun mä oisin tehnyt jo koko duunipäivän. Mä oisin mennä vaan nukkuun penkkärille. Katsotaan mitä tapahtuu. Väsyttää. Mä sanoin sen jo. Ei oo kaikki energiaa tehdä kunnossa tällä hetkellä. Metsi vetäs tossa tutia vartin päikkärit, kun pääsin Lionelin viemästä kotiin. Ja Jyrälle jäädy olo. Henkisesti ja fyysisesti. Mut siis nyt toi toi. Tuli tosiaan parit paketit, mutta mulla on nälkä, kello on 12. Joo, 10-12, niin mä menen kattoon, jos karkossa olisi hyvin tilaa, niin mä syön sinne. Jos se on ihan täynnä, niin sit mä en jaksa jäädä. Mut let's see. No niin. Kyllä, täällä oli ihan hyvin tilaa, niin se on pullet porkki, ei pullet outti. Taas kasvipanitella. Pullet outti keitto, siihen kaikki lisukkeet päällä. Ja sit siemennäkkäri, ja sit oot ihan törkeä hyvää hapakaitaa. Mitä kaikkea, siis jotain töhänää. Ihan sikata. Ja tää on aika iso. Ei se kyllä näytä tässä iso, mutta se kyllä on oikeesti. Tulee maahan täyteen. Syön tämän kokonaan. Me ollaan Lionelin kanssa siivottu vaatekaappi ja nyt mä napostelen kurkku, huomasin, että mulla on hirveä nälkä. Pitäis lähteä kauppaan. Mä en tiedä mitä mä tekisin. Mut kattokaa. Upea. Ja mulla on riisikakkuva äiti. Täälläkin. Mut tuolla on kesävaatteet, niillä pitäis keksiä jotain. Lionel haluu riisikakku. Ja sit kattokaa. Treenivaatteet on vielä aika sekaisin. Hups. Ja tossa on lahjoitukseen lähteviä juttuja. Äitiä. Hei hei nätisti. Laita takaisin. Äitiä. Kehitetään, mitäs me syötäs. Palataan pian. Molemmat otti näitä. Nyt me yritän keksiä jotain ruokaa. Päädyin nyt aloittaa, ei mennä kauppaan. Päädyin aloittaa vokkaa jotain. Katsotaan mitä tässä tulee. Tuolla tulee riisiä, sipulia, porkkanaa, valkosipulia, kukkakaalia, parsakaalia. Let's see mitä tulee. Jone vähän itki, kun sitä harmitti tässä, kun äiti ei laittanut tuttia kunnon. Oi luoja, että maistuu hyvältä. Mä en nyt edes muista mitä kaikkea mä oon laittanut. Tää on sellainen kookosmaito, se kermaosuus. Ja sitten kasvikset ja mausteet ihan törkeästi kaikki erilaiset oli ainakin valoa. Tätä, mitä tää nyt oli siis tällaista sumakkia. Sitten on vietosuolaa, hermamareja pisti pikkusen kurkumaa. Voi että ois äsken pitänyt näyttää, mä nyt vaan heittelin sinne kaikki, mut maistui ihan taivaalliselta. Mä oon hautunut tuolla pienen lämmöllä kauan, niin vähän pehmenee noi kasvikset. Ja riisivalmistu oli vaan joku ihan basmati superhidas puoletunti yli. Siinä protskuus laitetaan vielä vähän kidneypapuja. Mä pistän ne vasta siihen, kun en vit laittaa liikaa, ettei maatu kummallakin kipeäksi, niin pistän ne vasta lopuksi annoksen päälle. Mitä oli Jonea? Mitä me syödään? Niin. Sen on riisi. Molemmille tämmöset aika reilut satsit. Oi, siinä jäi nyt vähän vettä, mä huuhtelin. Olis pitänyt huudella noin basmatiriisit etukäteen. Mä oon just tämmönen kokki. Eetu on siis meidän ruoanlaittaja, mä en niin tiedä näistä säännöistä. Mä menen aina fiilispohjalta. Toro, se on kuuma. Rolienen. Tosi kuuma. Oi, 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 oi.
isot satsit. Kauhean nälkä. Mä en tiedä, onko tuo tyypillä kauhean nälkä. Onks sillä kauhean nälkää? How much haluat näitä? Olisiko ton verran? Ei liikaa, ettei tuu masupipeeksi. Meillä herkkä mahaisilla. Niin papuista helposti menee. Papuista. Papuista. Papua. Nyt pidä kiinni. Mennään syömään. Oma paikka. Haluaa papua. Pistääks me vähän lorausöljyä vielä? Ullällä. Ei mennä. Oi, sulla meni aika paljon. Ui. Ei tule paljon. Me omalla paikalla, niin äiti tulee peräs. Siinä meidän iltapala. Lionel jätti melkein kaiken ruoan, vaikka se oli ensi alkoi ihan, tämä on hyvä! Oh. Mut sit kaikki jäikin. Se söi kyllä taateleijana sitä, että se siitä. Ja arvatkaa vaan, tuliko mulla maha ihan törkeen kipeäksi. Tuli. Not good. No, huomenna uusi päivä. Huomenta! Se ois taas, kuulkaa. Uusi päivä. Kuvasikohan mä eilen muuten iltapalaa lainkaan? Oh my god, en tainnut kuvata. Mä vielä närpein illalla. Ennen kuin mä menin nukkuun, niin jogurttia ja laitoin sinne vähän omenasosetta. Ja nyt on siis aamu. Hitsi, hyvin hoidettu. What a easy day. Mut nyt aamukahvi. Katsoi pizza. Pelleilee tuo. Mut niin. Nyt kohta jotain aamupalaksi. Lionel viety päiväkotiin. Jäi kyllä itkemään ja tuntuu hirveältä. Nyt salikamat päällä ja lähdetään treenaan. No niin, salilta tultu ja mä lämmitin tätä eilistä ruokaa. Tuli kyllä eilen vähän mahakipeä tästä. Mä en tiedä, laitoinko mä liikaa kurkumaa. Lämmitin tätä äsken ja mä laitan ihan ituja. Mä rakastan ituja. No on vähän jäässä. Meillä on liian kylmä jääkaappi. Ja sit mulla on vähän jäljellä fetaa. Luomu rainbow feta. Pötkö. Laita sen myös. Ja sitten olivaoljaa vähän kans. Bon appétit. En oo käynyt vieläkään suihkus. Gross. En jaksa. Vähän jäi vielä mieltiko, joten mä otan tämmöset siia näkkärit ja laitan näitten päälle voiteen. Ehkä myös tomaattia. Heitän ne vielä jälkkäriksi, sit mä menen suihkuun. Lisää napostelua, kello on 12:30. Vedän nämä vielä. Väsyttää ihan sikana. Mä tiedän, että tää on just tätä väsymysnapostelua. Wrong, wrong, wrong. Tästä pitää päästä eroon. Mutta mä nyt syön nää. No niin, hyviä. Arvokkaa mitä. Tekee myös mieli kahvia. En
Tää on nyt näitä hetkiä, kun mä mietin, että no mä kuvaan tätä What I Eat in a Day videoa, niin eihän mä nyt voi keittää kahvia jo 10:30. Mä en saisi siis, mä juolin aivan liian kahvia, kaikki pitkäaikaiset seuraajat tietää, että mulla on kahviaddiktio. Yes. Mä juon ihan niin kahvia. Se ei sovi mulle, se väsyttää mua entisen, tai se väsyttää. Hetkeksi helpottaa, mut sit se väsyttää kuitenkin pitkällä tähtäimellä enemmän. Sitten mulla tulee mahakipeäksi, ja se vaikuttaa vielä niin. Mä en voi ikinä illalla mä en voi juoda kahvia, mutta tää iltapäivä, tai keskipäivä iltapäivä, silloin mun tekee mieli lisää kahvia. Mut se ei tee hyvää mahalle. Mutta mä lupasin, että mä teen nää videot 4 päivää niin, että mä en mieti, että no mä en tee, koska mä kuvaan tätä videoa, että mä nyt, jotta sit videosta tulisi parempi, niin vaan. Ja mä en suunnittele näitä päiviä ruokavalion osalta. Tähän mun projektiin kuuluu sit syksymällä tarkempi ruokavaliojuttu. Tällä hetkellä tärkeänä mä pidän sitä, että saan ton liikunnan osaksi. Mut ja tottakai ruokavalio. Ja mulla on perus hyvä terveinen ruokavalio, mut siinä on parantamisen varaa juurikin siinä, että mä en närppis semmoset turhat napostelut pois. Kahvin vähennys. Se vaikuttaisi jo tosi paljon. Ja ylimääräiset herkuttelut, karkki, jäätelö. Nyt mä oon kyllä ollut aika hyvin niitten suhteen. Mut sit taas tulee välillä jaksoa ja kun väsyttää ihan sikana ja mä huomaan, että on niin helppo mennä kaupasta. Päiväkodista hakemisen jälkeen vaikka hakee joku suklaalevy pieni. Mut nyt on pysynyt aika hyvin. Tänään on kyllä se, mulla on vaan menkat ensi viikolla, niin nyt on taas mä huomaan. I feel myself, semmonen laziness ja semmonen, tänne kaikki mulla heti nyt! Mä oon, siis, jos puhutaan tunnesyömisestä, niin look at me, it's my another name. Mut siitä on tarkoitus päästä eroon. Mut juu, kahvin keitto. Kello on 2. Tarkoittaa, että mä poistelen taas. En muista milloin olisin tämmösen ostanut viimeksi, mutta nyt teki mieli. Näytän niin nukkuneen rukouksella. Rankka viikko. Josika rankka viikko. Päiväkodin aloitus ja ei tullut koko viikon työmatkalla. Ei olisi voinut parempaa työmatkaviikkoa valita. Se on ihanaa, kun olisi ollut joku kenenkaan jakaa ja tehdä yhdessä sitä viikkoa. Mutta aina ei voi valita. Kaikki respektit yksi huolta. Kyllä melkoisia arjesankareita. Kello on nyt 7. Mitäs mä söin viimeksi? Napostelin jotain. Taisin laittaa tännekin sitten. Nyt mulla on maha ihan överi täynnä. Mä vedin niitä ihan sikana, niitä karkkeja. Niitä valkosuklaapäällysteisiä pähkinöitä. Ja niistä tuli ihan sikana kaloreita. Mikä tarkoittaa sitä, että meitsi on huomenna kunnolla turvoksissa. Meillä on ollut patterit loppu. Vaasta, niin mä en oo käynyt nyt muutaman päivän vaalla ja ajattelin, että en mä niitä jaksa vaihtaa, että Eetu saa hoitaa se sit, kun se tulee kunnon laisikavaimo. Mutta Eetu tulee tänä illalla, niin se saa huomenna vaihtaa sit noi patterit. Niin huomenna lupaa mennä vaakaan, niin katsotaan mitä on tapahtunut. Mulla on ravintoneuvonta myös kohta. Ja otan siihen mukaan nää ruokapäiväkirjatkin. Niin. Katsotaan sitten, mitä kaikkea voi parantaa. Mä kyllä itse tiedän jo suurin piirtein kaiken, mitä pitää parantaa. Mut se on niin eri kuin joku muu sanoo sulle. Ja se on vaan kiinni siitä, että mä päätän. Siitä. Ja sit se kultainen keskitie. Mä en oo ehkä semmonen totaalikieltäytyjä koskaan. Toi oikein pystyy olla, että välillä joskus kerran viikossa jotain hyvää. Mitä ei sit ikinä haluakaan. Ja sit mulla on 80-20. Se on hyvä. Nyt
Kello tosiaan 7. Mä luulen, että tältä illalta on mun syömiset syöty. Ja huomenna on taas uusi päivä. Huomenna mä toivon, että mä pääsen aamulla salille. Kun Eetu on vihdoin kotona, niin mä pääsen heti herättyä salille. Ihanaa! Se on niin kiva mennä saman tien, kun herää. Siitä tulee niin hyvä fiilis, päivä lähtee ihan eri tavalla käyntiin. Mut nyt mä toivotan ihanaa iltaa sinne ja kuullaan huomenna aamupalan parissa. Just hotelliin, Clarioniin. On ihana huone täällä. Yksin. Tarviin omaa aikaa aina välillä. Ja mä unohdin vlogikameran mun kotiin, joten joudun nyt kuvaamaan täällä syömiset tällä videokameralla. Ja mä otin nää himasta mukaan, mitä eilen jäi, joten ne menee nyt. Kello on jotain 3. Kohta lähdin käymään kaupassa, ostan jotain safkaa tähän ja sit rupeen tekemään töitä ja nautin omasta ylhäisyydestä. Kyllä! Irtokarkkeja, missä on aakkosia molempia niitä tummia vaaleita, niin 200 grammaa, tupla, hyvä terveys, tässä on vähän kevennyt juttuja, nää on niinku hyvää vihtelä. Nepskua ja Netflix. Nyt mä nautin. Mä otan muuten odottaa, että mä pääsen nukkuneihin. Oh, tää näyttää niin hyvältä. Yes, please. Huomenta. Siis nukuin ihan sairaan hyvin, mutta tiedättekö, että mulla on niin ällöttävä olo, siis ihan se on niinku sweat, swallow, kurkku ihan, ja se johtuu niistä herkuista. Mutta joo, miksi pitää niinku hemmotella itseään herkuilla, kun ei ne kuitenkaan tee hyvää oloa? Tai sit olisi voinut esimerkiksi herkutella vaan vaikka sillä tuplalla jättää ne karkit pois. Ja sit se nepsku, niin sit se oli kyllä niin iso annos, et siinä oli ihan sikana suolaa, niin se on se turma. Näitä asioita mä haluan lähteä työstämään. Et miten mä pystyn vähentämään tommosia herkuttelumääriä ihan niinku kunnolla. Kerran viikossa vaikka herkutella, mut paljon vähemmän. Ja mielellään ei välttämättä edes kerran viikossa. Mut tää on nyt tämmönen todella in real life. Mä en oo mitään karsinut mistään, niin tää ei ollut mikään tämmönen inspiroiva. Näin syö täydellisesti päivässä, eikä ollut tarkoituskaan. Aamupalalla ollaan. Siellä on pekoniina, paprika, kurkku, tonsujuusto, munakasta, oikosuuku, karjanpiirakka, hedelmiä ja riejuusto. Nää otin vielä lisää ja kahvia toi. Niin toi
huomenta! Tänään uusi päivä. Tuli just kotiin, mä kännykälle kuvasin noita, kun mä olin hotellissa yksin, niin kuvasin siellä syömisiä. Mut jos mä en saa niitä nyt jostain syystä tai toisesta, niin mä teen siihen jonkun tämmösen kuvallisen listan, mitä mä söin. Nyt tulin kotiin, kello on 1:30. Tulin siis jo tossa pari tuntia sitten. Lionel syö tuolla lounasta. Lippis päässä. Uimalippis päässä. Ja pitäis tehdä itselleen kanssa ruokaa, mutta mä touhun tässä kaikkea muuta, torjuttuja, laitan myyntiin vähän juttuja ja tein vaan tämmösen äkkisen, että huonottavat jotkut. Mä nostan näitä näkkärejä enää kotiin. Mä en oo vuosiin syönyt. Mä tuon! Äiti tuo sulle vähän. Mä en oo vuosiin ostun näitä. Nyt kun mä ostin, mä syön niitä koko ajan. Eli noutu sen, älä osta hapankorppua. No niin, mä kerkesin tekemään nyt tämmösen vähän järkevämmän välipalan. Täällä on ituja, hallonjuustoa, tomaattia, oluthiivahiutaleita ja puolikas avokado. Ja mä syön nyt tän tämmöseksi pikalounaaksi, kun sit Eetu tulee kotiin, kun se on nyt uimassa. Niin sit kun se tulee kotiin, niin se tekee meille kalakeittoa. Niin tää on nyt mun tämmönen alkulounas. Hei, nyt en muistanut kuvata, lautana on jo tyhjä, mutta mä söin ison lautasen. Mä kuvasin ison lautasen. Söin ison lautasellisen kalakeittoa Eetun tekemää kermaa kautta vesi liemellä. Kalapalstlanttua, kukkakaali, porkkanaa, perunaa. Kyllä tää on kyllä ihan kermasta kalakeittoa. Oli kyllä niin hyvää. Oi oi, ja Lionelkin approved. Super hyvää. Lionel on onnen, se on vaan vähän pikkusee. Sottaa vaan puhaa. Mut tosiaan, mami oli niin tyytyväinen, että söi kaiken ja tekis mieli ottaa lisää, mut mä oon nyt syönyt 2 päivää niin paljon, että ehkä mä tyydyn tähän yhteen isoon lautaselliseen. Keitto on kevyttä. Kiitos kulta, meidän master. Mites Lionel tää sun pampula? Kulta. Yks vielä. Mä en ikinä enää ole. Nyt mä muistan miks. Meillä ei ole aikaisemmin ollut näitä. Tää on ihan helvetellinen himo. Se on myös yks toinen juttu. Tää on tunnesyömistä tällä hetkellä. Mulla nimittäin meni ihan hermojen tueska. Ihan turha pieni juttu, mut kun mä rupes ässyttää. Mulla oli pieni ruoka, semmonen nälkä, ei niin nälkä, mut vähän semmonen heti rupee näpsiin. Tunnesyöminen. Siitä mä haluan eroon. Hyvää yötä.